tänään ryöstetään pankki 4 mun kaverin kanssa. Mennään ryöstää. Kaikki valmiina. Mennään. Järkevinkään taakse kannat, voisitte ampua kaikki. Niin, no niin. Lakupikkaa. Joo. Kuka muuten ottaa? Joskaa! Tai kuka tahansa, jos haluaa ottaa rahaa. Laku reittää dynamiitin. Varokaa. Joskaa! Sisään! Mä jää vartioimaan vaan. Apua! Mä kuolin. Tuu takaisin vaan. Joo. Säästäkää mulle kultaa. Okei. Me päästiin. Tähän loppuu tällainen 2 vs lakudueliakki. Jee! Äijä vaan kämpää. Mutta nytten. Heippa!